Remo täällä ja tervetuloa jälleen yhden teambuildin pariin. Tässä teambuildissa aiheena on kovien nimien joukkue. Elikkä tähän idea lähti siitä, kun yleensä, mitä mä vanhastaan muistelen, niin tyypit tykkää pelata niinku kovilla nimillä. Niinku ihan huolimatta siitä, että onks nyt oikeesti niitä parhaimpia pelaajia. Tästä mä puhuin tossa mun statsivideossa jo, että mä tykkään siitä hyvästä hintalaatusuhteesta, mutta jotkut vaan haluu pelaa tietyillä pelaajilla niitten nimien takia. Että on kiva pelata niinku oikeesti jollain supertähti pelaajalla sen takia, koska tietää, että se on supertähti myös oikeassa elämässä. Niin sitä kautta siitä saa jotain lisäpontta sitten omaan pelaamiseen kai. Tai se on vaan hienoa pelata jollain hyvällä pelaajalla hutissa. Sitten tulee fiilistä ja sit pääsee näyttää, että kato, mulla on tämmösiä nimiä mun joukkueessa, ai että, kaikille näille vastustajillekin. Mut mä oon aina ollut vähän silleen, että mä en oo tästä niin välittänyt, että mulle se on vaan se, että mitä ominaisuuksia niillä pelaajilla on, huolimatta niitten nimestä, niin mä oon sitten ottanut niitä omaan joukkueeseen, jos niitten hintalaatusuhde on ollut kelvollinen tai jotain muuta tämmöstä vastaavaa, mutta nyt tätä teambuildia varten mä luovuin mun periaatteesta ja ostin sitten kokonaisen joukkueen pelkästään näiden nimien perusteella. Silleen, että mä katsoin vaan niitä pelkkiä nimiä niissä korteissa ja sieltä otin kaikki kovimmat nimet, mitä löytyi oikeastaan tuolta. Ja enpä katsellut oikeastaan niiden statsien taakse nyt tällä kertaa. Ja kyllä tämänkin tiimin kasaamisessa kesti kauan, että piti miettiä, että onks tää pelaaja nyt nimekkäämpi kuin tää toinen pelaaja. Tästä saa nyt oikeesti ne kovimmat nimet todella irti tästä, mutta no, nyt se on valmis. Ja että, kyllä siellä on kovia nimiä oikeastaan ainoastaan. Käydään kattoo tää tiimi läpitte. Ekaks vähän näitä sankarillisia nimiä. Täältä löytyy Mulleri, Gravesi, Kachuk, Haverchuk, löytyy Keini, sitten täällä on Benni, Kopitar, Clarkki vielä legendaarisena siihen päälle. Nelosessakin vielä Perry Carter Hall. Pakistossa sitten, kun katsotaan täältä, että kyllä Murphy raitin jätkänä lähtee kutiviivalta ja kovaa. Siellä on lämärinvoima, paras ominaisuus, niin kuin pitäisikin olla. Wilsoni leftin pakkina tullut tänne. McInnis, Klesla, tää pelkkiä herroja täällä pakistossa. Foote vielä päälle ja sitten vielä legendaarista Borkia siihen päälle vielä, että ja mitäs tää Richardsi täällä tekee? No, mä en halua näyttää vielä siinä aloitusvalikossa näitä mun hulluja pelaajia, niin Richards, kun se on se about noin yhden kokonaisuuspykälän parempi kuin nämä muut suurin osa tästä joukkueesta, niin se näkyy siellä sitten kuitenkin ensimmäisenä, niin se on kiva, ettei lähde vastustajat kato pötkimään pakoon heti siinä aloitusvalikossa, kun ne näkee jonkun ne mun näistä hulluista jätkistä täällä. No, mutta ensin maalivahdit vielä, täältä löytyy Rinne ja Schneider maalista, että nyt on Rinne pistetty maaliin tänne 196-senttinen muuri taas vaihteeksi, niinku pitääkin. Ja sitten vielä, no, varamaalivahti Schneider on sekin kova nimi, mutta on se nyt täällä enemmän tai vähemmän synergioiden takia, että onhan tässä tiimissä, kato, tämmönen B-synergia päällä täällä, saatu joukkuesynergiat oikein päällä näillä kovilla jätkillä, että tulee jätkät pommittaa hyvin sitten, kun sit tulee lämäri +3 kaikille. Ois myös saanut tää SB päälle, jos olisi siihen pistänyt coachin, mut jos nyt tällä kertaa sitten mieluummin tää bomberi, kun en oo sillä nyt niin paljon pelannut tänä vuonna. Itse asiassa tää tulee olemaan ekoi kertoi, kun niin tuun tekemään, mutta voi vielä neuvoa tästä videon katselukokemuksesta, että se nyt ei itsessään niin vielä anna tälle joukkueelle niitä ansioita, mitä sille kuuluu. Että neuvon, että katso tätä videon alun uudestaan silleen, että et katso videota yhtään, vaan pelkästään kuuntelette sen, niin tää tiimi jotenkin muodostuu paljon kovemmaksi ihan vaan niin psykologisessa merkityksessä. Suosittelen. Mut joka tapauksessa, niin siinä oli tän tiimin katsaus tässä. Mä oon siellä myös ne YV-t, AV-t muokkailu vähän niin ja näin. Mutta me lähdetään nyt komppiin. Komppiin testaa, että mites nämä kovat nimet pärjää siellä. Elikkä täällä on mulla 0 peliä, että kierrokselta 3/4 pelattuna. Varmaan silloin, kun tää video tulee ulos, niin tää iso totykomppi on varmaan jo ehkäpä ohi, tai ainakin tää kierros mahdollisesti, mutta me lähdetään ennakkoluulottomasti tänne komppiin vaan tällä tiimillä. Ja täältä löytyy vastustajaakin heti, että Twiger 071 IGN, kaappoohan joukkueella 81 hyökkäys, 80 puolustus ja 75 maalivahtipeli. Ja silloin joku Crosby siellä. No, lähes nyt. Eikö lähe? Oho. No, seuraava. Lauri tulee nyt tällä kertaa. Ai, silloin kyllä paikkalukitus, en tohonen.
lähde vasemman laidan paikka lukisossa. Tämähän on eksoottista. No niin, jos nyt tulisi jotain järkevääkin täältä. Tän joukkueen arvoinen vastustaja. Gotsa 1977 Kings of Lahti. Jos nyt mentäis. Datsukki siellä, no. Taas muuten losin paidat sillä edellisellä, joka lähti, niin sillä oli myöskin. Tästä lähdetään. Että siellä on kovin jätkiä heti aloituksessa. Gravesi, Bergeroni, aloitusvoitto tästä näin Murphylle pakistoon sinne. Ja tästä mennään. Gravesi koittaa tunkeutua sen selustaan, sillä on Redden Bure. Kauko lämärii, mutta ei. Vaikka olisi tullutkin päin, niin kyllä Rinne olisi ottanut. Ai, mutta Rinne ottaa vielä. Nyt ei saa tulla PMI tässä. Muller, Gravesi. Ja sitten on Havertzakki tullut jo kentälle. Se kuitenkin jyrättiin. Havertzakki nyt on vähän tommonen pienikokoisempi, mutta se yleensä pystyy sillä nopeudellaan kyllä nousee sieltä. Jätkä koittaa vaan lämäreitä. Ai, ja totta kai. PM-hän siitä tulee. Tää on tätä. No, tos nyt Wrightin Carteri ottaa tästä. Ei, taas kääntöaloitus. Hei, Rinne! Sä nyt et oo oikein muuri, kun vastustajallakin on Wilsoni siellä ja se vaan lämää alakulmaa. Mitäs tää nyt on? Täällähän on ihan yllättävän paljon samoja nimiä kuin mulla. Sielläkin on McInnistä siellä. Klesla, Avauska, Chuck, Havertzak ja Havertzakki taas yrättiin, mutta... Siellä ois, mutta kun eipä tule tuuria tähän osoitteeseen taaskaan. Avataan sinne Bennille laitaa. Sieltä. Ja nyt jos menis joskus nää reboundit sisään. Silloin Vernoni siellä maalissa. Kyllä Rinteet hoitelee Parkin kutia ja siitä tulee ohjaustakin jopa. Silloin joku Daneiko siellä. Daneikä ihan HMV-äijä. Silloin mitään nimeä. Semmonen kunnon puolustava mörssäripakki jostain aikojen takaa. Mitä ihmeellistä. Benni vähän lörtsyä. Perri, hetkinen. Mä olisin kyllä muistellut, että Perri on kyllä raitin jätkä. No yhtä hidas se on kyllä aina kun totutustikin jää ohi. Mikä näissä kovissa nimissä on? Tän takia mä en yleensä käytä näitä, koska... No, joillakin on paremmat hintalaatusuhteet. Nääkin jätkät vaan vetää jostain syystä ohi maalin koko ajan. Ja Shanahan tulee taas paikkaan. Keini, 8, hetkinen. 8 numerolla? Eikö tän pitänyt olla mun mielestä... Mun muistaakseni 8-8. Ja blokkia ottaa älykäisellä sieltä. Ekan erän jälkeen 2-0 tappioasemassa. Suorastaan odottamatonta. Vaikka hyökkäysalle aikaa viety 2-1 ekassa erässä. Mulla on nyt tää HMB Richards täällä, niin olisi kiva, jos se ottaisi nyt aloitusvoitonkin tästä. Kuten se tekee. Mutta sit siellä on jotain jätkiä mailoinensa välissä. Kyllä yllättävän pelottavilta noi kudit kaikkineen päivineen näyttää. Mutta sieltä tullaan. Kukas tää on? No. Ei mulla oo ku näitä HMV Richardsia täällä, jotka osaa tehdä näitä maaleja. Hyvä hintalaatuisuudet tosin. Piti olla hämynä tässä tiimissä ja totta kai se tekee sitten yllättävästi heti näitä maaleja. Vaikka se on periaatteessa heikoin nimi tässä koko joukkueessa. Sinänsä on älytöntä. Ja taas Kane siellä. Cory Kane. Vitsi mitkä diikit! Kane näyttää sen tunnusosaamista, eli noita hulluja diikkejä. Menkää siis syötön eteen, noin hyvä Borgi. Sieltäkö tullaan ja kyllä joutuu koukkimaan, mutta eipä tule jäähyä, mitään ihmettä. Ja sitten sillä on taas sen Gravesi läpi siellä ja vetää vaan. Vielä siitä van timeria ja vetoa tuloa. Mut eipä mene maaliin. Saatiin kutistettua johtoa tässä toisessa eräs 2-1, mut kyllä tää silti tulee mene tiukille. Hyökkäys aika taas aika lailla se 2-1 tässä toisessakin erässä. Ja... Olkaas nyt siellä Gravesi taas maalin kulmalla, mutta ei saa sisään. Vaikka jätkä oli peliurallansa semmonen kunnon rouhia, että ei sitten viiva vaan timer. Vähän ohi taas. Mikä näillä jätkillä on? Clark menee. Mene ja tee se! Ei se vaan. Tää Clarkki on kyllä... Mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, niin... Se on kyllä näistä legendoista kyllä selvästi heikoin. Ei siitä pääse mihinkään. Ja sitten saadaan totta kai... Highlightia siitä, ettei oo tehty paikoista. Ja missäs tuo kävi? Rinne.
pitäisi nyt olla kuin muuri. Mutta sitten sieltä tullaan taas ja ei mene! Vielä kerran Hall. Ei mene tuostakaan! Mitä ihmettä tää on taas vaihteeksi? Clarkki vielä uudestaan. Menettää kiekon kesken diikin. Oho. Mutta siinä oli Clarkilla tyhjä maali, mutta ei saa! On tää kyllä uskomatonta, miten näillä jätkillä voi vaan niinku epäonnistua. Benni! Joo, viimeinen minuutti. Otetaan, on tää kyllä, ootte kyllä nähneet tässä, että miten naurettavaa meininki. Juman kautta, Clarkilla tyhjä maali. Ei osunut kiekkoa. Oi, se on kuulkaas Gravesin snaippi. 2-2 tasoitus vikalla minuutilla. Se on Gravesi just siltä paikalta, mitä mä kyllä mun edellisessä tiimissä olin tottunutkin näkee, että mistä Gravesi niitä maaleja yllättävän hyvin tekee. Jos nyt älä Rinne, älä ei! Jam! Muuri sortuu. Ja ohjausta saatiin vielä viimeisellä sekunnilla, mutta... Kyllä nyt on vaan... On se vaan näin. Tää on kyllä niin perus. Vastustajalla yksi paskamaali ja kaksi kaukolämäriä alakulmaa. Vaikka oli kovia nimiä joukkueessa, niin jotenkin vaan tuntuu sillä omalla perustiimillä pelaaminen niin paljon paremmalta. Ei se ole aina niistä nimistä kiinni, että tää on nyt tän videon opetus teille kaikille, kuten tästä ottelun lopputuloksesta huomaa. Ja jahas, sitten Mike Richardson seuraavaksi täällä sanomassa sopimustaa irti. Tämän suorituksen tuloksena. Hanska matala. 7-6. Joo, vois muuttaa aktiivista kokoonpanoa. Mä olin oikein nimennyt tän niinku Dream Teamiksi. Mutta silti kyllä jostain syystä sillä on vaan 2 tähteä. Tää on varmaan Ricked. Tän pelin tähtisysteemit, mutta... Joo, se oli siinä. Tää oli tästä tältä erää näkemiin. Ja jos teillä on jotain tämmösiä tosi ainutlaatuisia teambuildi-ehdotuksia, niin totta kai voitte niitäkin laittaa. Mutta mä en mitään semmoista normaali... perus teambuildia, niinku jaksaa esimerkiksi tehdä, että tee League All Stars. Tai niinku esim. Tehdä edes parhaiden HP-pelaajan joukku, että nää on nähty, että jos tuun tekee teambuildia, niin mä teen nyt sitten mieluummin semmoisen aiheen ympärille, mitä ei ole vielä nähty oikein missään. Että näin. Jep, loppas.